Siinä mikä yksi tulee, niin siinä sauvahammas olisi pitästä sieltä. Se on kyllä aika hyvä, jos pystyy kurren nukkua. Tossa niinku, odotas sitten, pidä hiljaa, pidä sitten niinku käri niinku, vaikka tässä näin. Joo. Ja tässä se rupeaa siitä kiinnostuu vasta. Okay. Koska tossakin justi... No, Hyvä! Hyvä, noin, ja pääsee irti. Sitten vie autoa jotain uudestaan. Tässä on nyt juttu. Tässä vaan jo viet autoa jotain uudestaan. Hyvä. Toi hyvä. Mä olen niinku miettinyt.